Juu, tosiaan. Semmoinen pieni tota juttu kävi. Muutan yhden asetuksen nopea. Joo, kaikki tänne uusiksi mulla vähän. Ei mun fish tankkei oo täällä. Täällä on varmaan ainakin yksi fish tankki. No eikö täällä nyt oo just kun mä tarvin fish tankkei, ei se nyt näin voi mennä. Hetsi. Missäköhän meidän nää mun kukkataustat on? Ei meillä koskaan ollut kukkataustat. Ei kun ne. Tuolla oli pistän pei. Aa, mut missä mun ne... Tähtitaustat. Niin. Nehän oli siellä. Missä mun tähtitaustat on? Missä sä sanoit, että ne on? No ne on siellä ylhäällä. Olisiko se tuolla? Aa, joo, ne on tuolla tolleen vammaisesti piilossa. Täytyy toivoa tai hyvää täältä. Tätä nyt vaikka tota... Pistetään nyt. No en mä tällä ainakaan tee mitään. Nyt voi tulla please. Jumatseukko. Ei, tästä tulee vaan pari gemiä. Noin.
No onkohan mulla tonne jotain vippaa? Tähän näitä ropataan. Tähän näin. No ei tosiaan. Sinne läks. Hei Joona, kato kello. Wow. Jaa, okei. Okay. Hyvä homma. Tuus keish. Anna DL. Mä lupaan, että se pysyy mun invissä. Okei. Okay. Eli eka arvonta lähtee tästä näin lähtee eka giveaway, eli kaikki valppaana ja N, Y, T, ny. Aha, se taisi voittaa se. Kyllä vielä jos joku haluaa tulla, niin siinä on portti auki. Nyt tää palaa vaan vielä kerkeä. Kärkeys vieläkin saamaan tämmösen DL:n tästä. Vieläkin kerkeä tulla hakemaan DL. Ei juman kauti. Mennäs pomotsi viiä. Näytä, onks sun linvi täynnä? No vittu on. No trussaa jotain. Droppasin DL. Skrrr. En mä usko, että tää on scammer. Tää on donannu mulle aika paljon joku 10 VL. En mä usko, että se mikä scammer on. Sillä on kumminkin itellä 2 DL. Ja köyhän se ei oo. Ja Zeuskin löytyy. Se on laasereet ihan vitusti. Mistä sä sen tiedät? On. Toi on muuten mun kavereissa. Joo. Kato vaikka. Siellä näkyy Pomo X. Pomoks. Joo. No niin kätti, tulkaa donaa näitä tarvii. No ei mä tarvi. Siis. Mä niinku, mä en tarvi enää niinku muuta. Koska mä en tee VL:llä niin paljon. Enää. Siis, toki vielä maistu, mut kun setit ja kaikki valmiina, niin en mä tarvi enää. Ei, älä droppaile sitä. Tän takia mä en antanut sulle tota DL:ää. Joo, enää niin droppaile. Hei Joni. No? Luulet sä, että mä droppailisin tätä julkisilla paikoilla, koska mulla on todennäköisyys menettää se. No tiedätkö sä, jos tossa olisi ollut ovi auki, niin varmasti joku ahne olisi voinut ottaa se. Siinä on mahdollisuus mulla menettää 1 999 999
99 miljoonaa mahdollisuutta toi. Mut ajattele, kun tässä olisi ollut ovi auki. Mä tiesin, että ei ole, koska mä olisin päässyt. Mistä sä tiedät, jos joku näistä häkkäri? Niin, mut ei ikinä. Jos sulla on yli 20 DL, niin sit se on silleen, mut... Miks mä en pysty tekemään DL:stä VL:ää? Pystyt. Sun pitää ottaa se siellä Invissä. Täällä tehdä se tälle. Täällä, ei tässä. Joo. Anna mä kato. Siis what? Annapa tää DL mulle. Kuin? No. Ota, mä katon senkin. Mulla ei oo invistilaa. Niin, mutta sen pitäis silti muuttaa se. Koska siitä ei tuu, sulle ei oo enää DL:ää niinku silleen. Vaan sit sulle lähtee se niinku se DL ja sit sulle tulee VL sen. Kokeilepa ihan piruuttaa ensin. Kaikki vaan tänne. Nyt tän kato. No niin, hyvä. Se oli se, kun mä en pystynyt tekemään, koska mulla ei invistilaa. Emme enää näitä, me ei tarvita enää ja... Mikä mun veikka, en ehkä puhunut siitä joskus tai jotain. Mä kutsun tonne suomalaisia vaihan piruuttaa. Mikä tää oli? Se oli... Mikähän se oli mega... No, 49 jotain semmoista. Ai joo. Onkohan tää vähän liian kallis hinta? Ihan sama. Mikä sen muuten nimi oli? Megapone.
katsotaan tässä, että onko se nyt liikaa se... Se pirun liikaa. Tuo on ihan hyvä into. Sä pistit, että sä ostat. Niin joo. Miten tästä sai niitä... Niitä semmosia... Numeroita tai semmosia... Tota... Sori, en oo huomannu. Henrik Heino McDonald. Suutuuko suomalaiset? Aha. Juttelee. Joo. Mitä?
Kaappi! Kaappi! Mitä vittua? Mitä vittua? Joo. Tulkaa vaan kaikki tänne. Oikeesti, mitä tapahtuu? Mihin maahan? Tussa tänne, niin tämä Daniel, niin tuppa tän maahan ja sano, että sun nimi on tää. Niin, mä voin vippaa sulle vaikka 2 VL. Mitä 5 VL? On 20.
Ei kun mä pistin sinun 30. Täältä lakaa ihan pirusti. Häh? On herra Viltsu. Äijä! Äijä! Trade. Tässä. Ole hyvä. Ole hyvä. No? Ha? Joo. I don't know DL. No, oi kun kiva. Ei, kiitos. Mihin se kaappi meni? Yes. Siis oikein DL. No niin. Juu.
Mikähän sen nimi on? Ja taas vielä. Oikeas mitä täällä tapahtuu? Ensin DL ja sitten VL ja... Ei mitään. Ja taas VL! Mikä? VL. Ei ollutko. Joo. No feikki. Tää on kyllä feikki dono. Kuka munkaan pisti? Sinäkin. Snake, joku halus donate, eikö trade vai? Snake pläys. Ja kaa! Mihin se sen tunki? Verlock, kiitos. Plus yksi DL:kin, niin... Joo, mihin ne nyt meni? Siis mä näin sen tässä jo. Laitetaan kaksi. Min. No niin, lagaa. Tyyli. Niin, DL:kin vielä. Joo, lagaako vielä, koska mun läskö tota bukastoi silleen, niin pidetään 30 DL giveaway. Donaan.
jaksa. Sitten kun tää räjähti. Rampe. Well. No nyt lähti kyllä tää DL-myyjä vittuun täältä. Täällä ei ole hirveästi näitä, mutta tota noin. Mitäs tää sitten arvotaan, eli tota noin. Onko kätis joku hereillä? Sano joku numero. Ja sitten mä tota pistän se. Eiku itse asiassa ei tarvitsekaan sanoa, mä kysyn täältä. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Se on Devils. Joo. Paljon onnea voitosta. Thank you.
Quilts. Kuka sen sanoi, että en mä? Aa. Joo. Mitä sä siihen jäit? Eli autistin poika on donannu. Tää on donannu. Tää on donannu. Rampe donas. Ja no, päästetään kaikki. Chick. Mene nyt!
nyt ei kyllä pysty vielä. Mä annoin sulle aika paljon, mutta mä oon ehkä ennistiriimis, eli huomenna mä en pysty, meillä on, mutta perjantaina ja koko viikonloppuna on tulossa striimi. Mitä se yksi kysyy? Saaks XP, jos laittaa blokkeja? Katsotaan paljon tuli. Koko ajan invi täynnä. Tää invi on ihan täynnä. Joona, varo, mä tuun siihen. Niin, itse asiassa. Kuka pyysi kavereeksi? Kuka kehtaa? No joo, kyllä tää on äijä. Tää on äijä. Thank you.
Ai mikä Teemun maski? Ei niinku mitään järkeä mitä tässä niinku. Ei tässä on niinku päätä eikä häntää. Aijaa, sori Ville. Onkohan tää jotain mistä vois niinku kiveä? No kaa tällä mä en tee mitään.
Pistetäänkö DLR-hontaa? No mä, sä, siis uuni on niinku tosi, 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 tosi. Siinä oli vaan se, että tota, tyypit ehkä halus sen takia, kun mä oon tehnyt sillä mun seuksen, niin se voi, ne voi olla vähän silleen vähän arvokkaampi ehkä. Ehkä ei, ehkä on. Siis mun innosta loppuu tilaa. Mitä? Mennäis käydä huonosti sun... En mä nyt noita tossa ala kummiskaan. Hui vitsi. Se ei se varmaan haittaa sun... Nää menee tonne. Eikö mukaan haittaa? Ei. No sitten vedetään tää tälleen, että... 53 vielä kiue. Oikeesti. Sä saat kyllä uusia helposti. Oikeesti, myönnäksä, että ei varmaan haittaa. Ei haittaa, mä saan uudet helposti. Voi sanoa, että mä matkin tota. Pulli, random, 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 random. Ja sit, jos sä tuut siihen, mä otan uuden. Käykö? Ei, koska sitten se alkaa jo vähän haiskahtaa, koska ne näkee striimistä. Niin, mutta no, jos sä et tee noin mitään. Joo, okei. Okay. Ei iskä, ei soita tähän aikaan vielä. Voi perse. Anin toimii, toimii. Toimii, toimii. Joo, joo. Joo!